Sä voit vielä leikkiä. Katsotaan. Tuossa. Ootko sä käynyt missään muualla katsomassa pentuja? En ole käynyt. Joo. Niitä on kyllähän pentuja tulee, mutta ne kyllä myös kyllä aika nopeasti kyllä sitten taas menee. Ja sit moni on silleen niinku on saattanut odottaa siellä niinku tiettyä väriä tai et ennen kuin pennut on syntyneetkään. Joo. Ja sitten just sieltä Siilinjärveltä niinku mitä kävin sit tapaamassa, niin siinä oli, että ne niinku kasvatukseenkin niitä itselleen pitää. Niinku, joo, ja sit sijoitukseen niinku laittavat. Joo. Ja sit siinä oli semmonen, minkä niinku ois voinut lemmikiksi ottaa.